Niin, punajuuret on keitetty. Nämä on ihan valtava isoja punajuuria. Tämä isoin paino, mä pistin sen oikein tuonne ylös, niin 288 grammaa. Ja näitä oli siis 4 punajuurta siinä kilon pussissa. Keitin, siis näissä meni tunti kun mä keitin. Ja nämä on nyt pehmeitä. Ja nyt nämä on, sen jälkeen mä oon laittanut kylmään veteen. Niin tää lähtee näin helposti pois tosiaan tää kuori. Sormilla vaan työntää. Eli tää on tosi simppeli juttu. Mä illalla myöhään keitin nää ja mä jätin kylmään veteen nää sitten yöksi ja nyt sitten rupesin tekemään, otin pois sen veen ja nää on valmiit tässä. Sitten en käytä, mä oon siis tekemässä punajuurista jauhelihamakaronilaatikkoa. En laita ihan näitä kaikkia. Nämä on keitetty. Siis tätä voi laittaa pakasteeseen, tätä keitettyä punajuurta. Esimerkiksi jos haluaa soseuttaa etukäteen, niin voi tehdä sitten sosekeittoa. Ja sitten mä oon tehnyt paljon niin, että mä paloittelen ja laitan tonne pakkaseen ja mä laitan smoothien, eli punajuurisotti. Tulee tästä tosi hyvää. Mutta mä aion tehdä vielä semmoista, nyt vähän tirskahti tonne, punajuurisalaattia vielä sitten tässä. Mä teen siitä sitten erillisen videon, mutta nyt mä teen ensin tätä makaronilaatikkoa, johon tulee myös sinihomejuustoa. Sehän sopii ihan älyttömän hyvin punajuuren kanssa. Näin. Nyt on punajuuret putsattu. Ja mulla on tää pekotin, minkä mä oon löytänyt kirpputorilta. Niin tää on helppo tähän tehdä. Siis tässä on aivan tämmönen tiheä neliöleikkuri. Niin minä laitan siihen. Mihinkäs mä sen puukon pistin? Tuossa. Elikkä mä teen sillä lailla, että otan tuolta ton kannan pois ja leikkaan näin. Tää on paljon parempi näin, niin ei tarvii raastinrautaa ottaa. Sitten käännän tosta näin. Elikkä saman tein tästä, kun on kaltannut tämän punajuuresta nämä kuoret pois. Niin vähän sen pienin laitan tuohon ja painan. Hanskat on hyvä olla kädessä. Eli mä teen tämän vaiheen nyt kaikille näille punajuureille, vaikka mä en kaikkia käytäkään tuohon makaronilaatikkoon. Näin. Siellä on kuoret.
Pyyhitään vähän roiskeita pois. Ja tämmöstä tulee sitten. Ihanan kokosta. Todella kätevä tällä lailla. Tuo leikkuri on semmonen, että raakoja punajuuria tai perunoita niin ei se leikkaa, mutta ne pitää olla kypsiä. Omena menee hyvin. Just täydellistä. Tosi hyvä myös siihen punajuurisalaattiin, mitä mä sitten teen toisen videon siitä sitten. Nyt pöydällekin. Jep. No niin, punajuuri on valmiina. No niin. Nyt tämä on täällä poreilu 5 minuuttia. On hyvä antaa, kun laittaa nämä mausteet ja ton punajuuren, niin muhia 5 minuuttia, että maustuu hyvin kaikki nämä täällä. Nyt vähän maistetaan. Oi, että kun on hyvää. Just sopivat mausteet. Nyt
sitten lisätään sinne. Mulla on tässä sinihomejuusto on ihan ehdoton tässä ruoassa. Niin mä oon mitannut tän, koska mä en yleensä hirveästi mittaile, mutta nyt kun mä teen teille tätä videoa, niin haluan vähän määriä ilmoittaa. Niin tässä on 1,5 desiä sinihomejuustomuroa. Tässä pussissa oli. Elikkä tässä on 150 grammaa tässä pussissa, niin olisiko puolet sitä pussista. Sitten mulla on tässä koskenlaskijaa voimakasta. 1/3 siitä isosta juustosta niin oli vielä tuolla kaapissa, niin mä laitan sen tänne. Tuo hyvää makua. Sitten sekoitetaan ja annetaan ne sinne sulaa. Ihana tuoksu tulee, ai että. Ja tämänkin mä nyt teen tämän kastikkeen tässä lähden käymään asioilla ja niin nämä kaikki voi tehdä just niin tällä, että ei tarvitse kaikkea tehdä yhtä aikaa, että eilen keitin nämä punajuuret ja nyt teen tämän kastikkeen ja sitten kun tuu asioilta, niin keitän makaronit ja laitan uuniin. Antaa siinä nyt sulaa ton juuston vielä. No niin, nyt on 5 minuuttia täällä. Ai, ihana. Siis täydellistä. Tää on niin ihana tää tuoksukin, että olla ja voi. Vielä on vähän koskenlaskea juustot vielä tuolla, mutta kyllä ne siinä sulaa sitten vielä uudissakin. Tämä on nyt valmis. Tää saa jäädä nyt tähän odottamaan, kunnes mä keitän noi makaronit. Ja teen sitten loppuun tämän. On kätevä tällä lailla helpottaa omaa elämää. Nehän kiehuu nopeasti ne perusmakaronit. Periaatteessa tähän voisi laittaa nyt makaronit ja tehdä näin, mutta mä haluan tehdä nyt sitä makaronilaatikkoa. Ai että. Siis suosittelen tekemään. Nämä on ihanan näköisiä muuten nämä. Nämä on just sopivan kokoisia nämä punajuuretkin täällä. Ja jos haluaa täysin kasvisversion, niin laittaa vaikka enemmän punajuurta ja vaikka porkkanaa. Tämä on niin hyvä, että tämän voisi syödä tällaisenaan tämän kastikkeen pitkiä keittona. Jep. Valmis. Kastike on valmis. No niin, pasta kiehui 7 minuuttia. 8 minuuttia oli tuossa tuo ohjeaika, mutta mä keitin 7 minuuttia. Ja mä keitän aina yleensä tämmöisessä oikein isossa kattilassa, että tähän on hyvä nyt sitten sekoittaa toi kastike. Ja sitten sen jälkeen, kun on kaikki sekoitettu tässä näin yhteen, niin sitten kaadetaan tuohon voideltuun uunivuokaan. Ja sitten mä laitan sinne vielä pienen munamaidon. Tai voi käyttää vaikka kermaa, jos haluaa, mutta mä en nyt laita munamaitoa. Tai voi laittaa vaikka, jättää laittamatta, että lisätä jotain muuta nestettä. Mutta edetään tästä nyt.
Ai että tätä tuoksua, miten tää on hyvä. Nyt on sekoitettu. Ja kaadetaan sitten uunivuokaan. Mä sanon, että tää on kuulkaas hyvä. Sitten tähän laitetaan 2 kananmunaa ja 5 desiä maitoa. Eli 5 desiä maitoa. Suolaa ei tarvitse lisätä, mutta mä lisään vähän valkopippuria. Mä laitan aina makaronilaatikkoon valkopippuria. Suolaa nyt ei tarvitse lisätä, koska tässä nyt on tuossa laatikossa aika kivasti suolaa, kun siinä on se aurajuusto tai sinihomejuusto. Näin. Sitten paistetaan uunin alatasolla, uuni 200 asteessa. Semmonen reilu puoli tuntia. No niin, nyt meni uunivuoka tonne uunin alatasolle. Mä lisäilen sitten tuossa jossain vaiheessa vielä siihen juustoraastetta päälle. Annetaan nyt olla sillä uunissa. Tää on ollut täällä 30 minuuttia. Joo, ei tähän tarvii enää laittaa kuin päälle toi juustoraaste. Ja tää on sen verran laakea vuoka, että hienosti kypsyy. Laitetaan Emmental juustoraastetta tähän päälle. Ja annetaan olla vielä 10 minuuttia. Sitten se on valmis. Oli vielä 10 minuuttia tuossa uunin keskitasolla. Nostin siinä vaiheessa, kun laitoin tämän juuston, niin toisiksi alimaiselle tasolle tämän. Ettei se ollut ihan siellä alalla. Niin nyt saa tässä sitten vetäytyä. Yes. Tää oli yhteensä 40 minuuttia uunissa. Tää on kypsä.
Aivan upea. Valmis.